bisneksiin päihittää se Hans. Lähettikö ne mulle tyttäriin, kun mä halusin poikiin? Te ootte surkein nippu ikinä, mut mä helvetin varma oon. Vielä mä susta teen miehen. Poika! Mieli niin kuin mensä, mutta faija sisälläin. Kun sä löydät keskuksen, oot varmasti voittajain. Ootte paskaa, silkkaa, kengän pohjan kuraa, ettekä saatana tajua mitään. Jotenkin teistä mä miehet teen. Käy nopea haken juoksukaljat, kaada mennes kaikki oot kuin tulva. Sytytä kämpäs palaan, se on voima. Sä oot niin salaperäinen kuin puolikuu. Aika juoksee meitä vastaan, kun se Hans saapuu. Kuule minun käskyni, isä, ehkä selviit. Sä et oo pulustettu sotaan raivoisaan. Pakkaa ylös ja painu vittuun. Miten mä susta teen miehen? Käy nopea hakee ne juoksukaljat. Kalat mennes kaikki oot kuin tulla. Sytytä kämpäs palaan, se on voima. Sä oot niin salaperäinen kuin puolikuu. Hän nopea hakee ne juoksukaljat. Kalat mennes kaikki oot kuin tulva. Sytytä kämpäs palaan, se on voima. Sä oot niin salaperäinen kuin puolikuu.